Olo tuntuu tällä hetkellä ihan hyvältä. Ja tosiaan olen luottavainen omaan kuntooni. Ja milloin sinä oikein aloitit tämän nyrkkeilyharrastuksen? No mä aloitin tän vuonna 1970, mä olin 13-vuotias. Ja amatöörinä mä jatkoin sitä vuoteen 82 asti, jonka jälkeen mä sitten aloin tähän ammattilaistouhun mukaan. Ja montako ottelua oot kerinyt käydä amatöörinä? 170 ottelua. Ja niistä on päättynyt voittoon? 150. Joo. No nyt olet käynyt ammattilaisena otteluita kuinka paljon? No mä oon otellut toistaiseksi 3 kertaa ainoastaan ja ne mä oon voittanut. Voittanut kaikki? Kyllä. Ja nyt olet lähdössä 4. voittoa hankkimaan. 4. voittoa lähdetään hakemaan. Saan nyt sitten nähdä miten käy, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, niin kyllä mä luotan kuntoon. No ja voitto tänä päivänä, mitä se merkitsee? Se merkitsee sitä, että jatkomahdollisuudet tulee paranemaan ihan selvästi ja mä uskon, että silloin on niin kuin mahdollisuus jatkossa päästä tuonne Euroopan kehiin ottelemaan, jos tosiaan voitto nyt tulee. Toivotaan sitä. Kiitos. Kiitos. Nyt seuraa illan pääottelu. Tarmo Uusivirtaa vastaan Maurice Buffet. Hyvät nyrkkeilyn ystävät, nyt olemme tulleet illan pääotteluun, joka käydään keskisarjassa alle 75 kiloa. Ottelussa kohtaavat toisensa Belgian Maurice Buffet, joka on sekä Belgian että Benelux-maiden mestari. Hänen vastustajakseen on jo noussut kehään Jyväskylän oma poika Tare Tarmo Uusivirta. Avustajat kehästä, ensimmäinen erä, seconds out, first round. Vastakkain ovat siis Tarmo Uusivirta, Maurice Buffet. Tarmo Uusivirta ottelee 4. ammattilaisotteluaan. 3 aikaisempaa ovat kaikki päättyneet voittoon. Maurice Buffet Belgiasta on puolestaan otellut jo monta vuotta ja otteluita hänelle on kertynyt 36. Ja näistä 25 on päättynyt voittoon, 1 tasapeli ja 10 häviötä. Aivan vaaraton ei tämä Buffet ole. Hän pyrkii lähitaisteluihin ja sieltä napsimaan lyhyillä koukuillaan osumia. Tarmo Uusiviran vaikeutena tässä ottelussa on, että hän on joutunut olemaan poissa kehästä yli 5 kuukautta. Ottelun ensimmäinen erä on tunnustelua ja kokeilua, mitkä iskut tulisivat menemään sisään. Ei.
Kuten huomaamme, on Puffy vasenkätinen nyrkkeilijä. Ja vasenkätiset yleensä ovat vaikeita otettavia. Näin päättyi ensimmäinen erä. Avustajat kehästä, toinen erä, seconds out, second round. Ja nyt on alkamassa toinen erä. Tämä otteluhan on tarkoitettu 8 erää kestäväksi. Ja jokaisen erän nyrkkeilyaika on 3 minuuttia. Tarmo Uusivirta lyö ohi useasti tässä ottelussa, mikä johtuu pitkästä poissaolosta kehässä. Taas huomasimme, että oikea meni kaukaa ohi. Jälleen tämä sama. Puffy sen sijaan lyöpi hyvin tarkkaan kohti maalia, jotka Tarmo kuitenkin suurimmaksi osaksi ottaa suojaukseen. Tässä huomaamme Puffin kokeneisuuden. Hän pyrkii lähelle. Tarmo työskentelee vasemmalla suorallaan ja yrittää pitää Puffin kaukana. Nyt tuli osuma, joka selvästi tuntui Puffin. Tässä kehätuomari huomautti sitomisesta Puffia. Näyttää siltä, että Tarmo on ottanut yliotteen tässä ottelussa. Ja hyvin hätäistä on tämä Tarmon työskentely. Ohi menee lyöntejä paljon. Silloin kun osuvat, niin ovat tehokkaita. Näin päättyy tämä toinen erä. Tarmon kehänurkauksessa avustajana on takavuosien kokenut kehäkettu Yrjö Sikiö.
Kolmas erä, seconds out, round three. Ja kolmas erä. Ja näyttää siltä, kuin Tarmo alkaa osumaan myös oikeallansa paremmin. Mutta sitten tipahtaa kädet välillä alas. Jotenkin näyttää siltä, kuin Puffilla olisi luonto mennyt. Hän yrittää sitomalla selvitä tilanteista, kun taas Tarmo yrittää työskennellä systemaattisesti crossata. Tarmo suojaa hyvin. Nämä osumat olivat, tai ne eivät ollut osumia, ne menivät suojaukseen. Taas huomaamme, kuinka Tarmo lyö ohi koukkunsa lähitaistelussa. Sitten tuli osumat. Työskentely on vähän liian hätäistä. Ajoitus ei ole kohdallaan Tarmon lyönneissä ja etäisyys on toinen, joka ei ole kohdallaan. Mutta hän kuitenkin työskentelee tehokkaasti ja saa sisään osumia, jotka antavat hänelle pisteet. Nyt tuli oikean suora. Näin on ottelusta kulunut kolme erää. Kuvassa vasemmalla näkyvä sinipukuinen mies, pitkätukkainen ja partainen, on Tarmo Uusiviran manaseri Olof Johansson. Hän on nyrkkeilyn erikoisasiantuntija. Avustajat kehästä, neljäs erä, seconds out, round four. Ja näin pääsimme neljänteen erään. Ja Puffi yrittää sitoa taas tilanteen. Come on.
Näyttää siltä, kuin Tarmo yrittäisi ratkaisua tässä erässä. Pitää vasemmallaan pufia ulkona ja yrittää löytää oikealleen paikkaa. Tarmo on aivan selvästi alkanut osua myös oikealla. Tämä enemmän ottelu vanhenee, sen tarkemmaksi hän tulee. Ja sen vähemmän haluaa puffi hyökkäillä. On lopettanut kokonaan. Ja nyt tapahtui jotain. Jaa, siellä oli vettä kanveesilla, joka täytyy pyyhkiä pois. Ja ottelu pääsee jatkumaan. Täällä osui Tarmo oikeallaan pufia, joka näkyi selvästi. Näyttää siltä, että Tarmo yrittää ratkaisua tässä erässä, mutta noita huteja tulee vielä. Ja sitomalla pufi yrittää siinä selvitä eteenpäin. Näin päättyi tämä neljäs erä. Tarmon vihaiseen ryöpytykseen. Jyväskylän työväen nyrkkeilijät iskee harjoitusvuorot Väinönkatu 7 voimailusalilla. Tiistaisin kello 17, keskiviikkona kello 16.30, torstaina kello 19, lauantaina kello 9 aamulla, sunnuntaina kello 10 aamulla. Tervetuloa harjoituksiin. Tämä otteluhan on osoittanut, että Tarmo Uusivirta tekee kokeneistakin vastustajista vain vastaantulijoita. Ja jos ei loppu puolella ottelua mitään tapahdu, niin kyllä tämä ottelu pitäisi päättyä Uusiviran voittoon. Mutta nyrkkeilyssään tapahtuu yllätyksiä. Ja näin päästiin viidenteen erään. Ja Tarmo hakee vasemmalla oikealleen paikkaa. Nyt ei pufi hyökkää enää ollenkaan. Hän vain pakoilee. Näyttää siltä, että ratkaisu on lähellä. Näin osuu Tarmo vasen oikea. Ja näin tuli ensimmäinen luvun lasku. Ja tämä Uusiviran lyöntisarja yllätti selvästi pufin, joka kuitenkin jatkaa ottelua. Ja näin osui Tarmo Uusivirta uudelleen. Nyt hän on löytänyt maalin. Ja jälleen luvun lasku. Kyllä ottelu nyt päättyy.
vain ajan kysymys. Puffi haluaa kuitenkin jatkaa niin kuin nyrkkeilijä aina tekee, mutta sieltä tulee pyyhelinä ja ottelu on päättynyt. Vaalea pommittaja on päättänyt työnsä. Ja onnittelemaan tulee manageri Olof Johansson, joka näyttää tyytyväiseltä. Tarmo Uusivirta avustajan luovutuksella, kun viidettä erää oli kulunut minuutti 59 sekuntia. Hävitty on, mutta tämä ei näytä Puffia masentavan. Ja me lähdemme Tarmo Uusiviran pukuhuoneeseen kuuntelemaan, mitä hänellä on ottelusta kerrottavaa. Mä oon tehnyt kyllä töitä, vaikka otteluharjoitus on tietysti se on jäänyt, mutta siis muuten mä oon tehnyt sen, mitä mä oon pystynyt. Mutta kyllä mä ymmärrän se managerinkin vaikeudet, koska nyt ne vie tavallaan kahta suomalaista eteenpäin vaan. Se on niin vaikea saada niille matseja tänne, sieltä ei kukaan kiinnostunut kaupaa tulemaan tänne. Ja sitten ei mielellään otakaan sinne, että kun meitä ei rankattu vielä miksikään, niin ne ota vastaan sen takia, että siinä on aina se riski, että jos ne häviää, niin menettää oman paikkansa. Jos ne voittaa meikäläisen tai Esa-Veikon, niin ne ei oikeastaan voita mitään siinä. Voittaa vaan ottelu. Kyllä se varmaan managerikin on niin tehnyt sen, mitä on tehtävissä. En mä sitä syytä sille mitenkään. Toivoisin, että se niin onnistuisi jatkossa. Muuten näkymät on hyvä, että se on ihan terveenä ollut kyllä. Sillä ei ole mitään. Harjoitusintoakin ihme kyllä löytyy vielä. En tiedä mikä sitten motivoi. Miten tuo kehäs vaikutti tuo ottelemattomuus? Se oli just sitä, että semmoisia hutilyöntejä, jotka johtui siitä väärästä iskuajoituksesta ja väärästä iskuetäisyydestä. Oli hyvä, kun niin on huono molemmat. Sitten mä ootin, että se hyökkäs. Kyllä siihen vaikutti varmaan sekin, että mä ootin sen hyökkäyksen, mutta se ei hyökännyt. Sitten mä olin itse hyökkäämään. Kyllä niin kuin ihan pari viimeistä viikkoa mä oon niin kuin hionnut siis puolustusnyrkkeillä ja siitä mä oon oottanut, että se tulisi. Se ei sillä tavalla niin intensiivisesti hyökännyt, kun mä ootin. Minkälainen se oli oteltava noin kokonaan? Se oli just sellainen, että se myös rikkoo. Se osaas tehdä sen, mitä mä kokeneet kaverit just, että vaikka toikaan niin selvästi näki, että se ei ollut hyvässä mitä? Kunnossa. Se osaas vaikeuttaa mun nyrkkeellä silleen, että sitten mäkään sitten saanut mitään aikaista. Se vaan mä toivon, että nyt kun mä oon fyysisesti hyvässä kunnossa kyllä, nyt mä toivon, että mä pääsin harjoittelemaan enemmän otteluharjoitusta.